Moi, mun nimi on Minulta kattaa. Moi, mun nimi on Marika Puhilas ja työskentelen Framin sekä Rytmikorjaamon tapahtumatilamyynnissä. Autan asiakkaita löytämään heidän omiin tilaisuuksiinsa parhaat mahdolliset tilat sekä oheispalvelut. Mä oon aika hyvä ongelman ratkaisuissa. Jos on tilanteita, että on tiukkoja paikkoja, niin saatan löytää aika nopeasti niihin ratkaisuja. Innostun kiireestä ja siitä, että ympärillä tapahtuu.